homman nimi on se, että mulla on itse asiassa muutama laite tässä ympärillä. Onko isä paikalla, että kuuleeko hän? Onko sä täällä? Täällä, ihan kun... Alanko laite huutaan takana? Vau! Wow. Kamera. Mitä kuulit? Mitä se siinä? Olitko se sinä, joka minua koski alaselkää? Oli. Mä kuulin ton. Voiko lapsi olla henkiopas? Kyllä! Se oli selvä.